Lahdessa toimiva Nuokun sirkus järjestää vuosittain kokoontumisajot, missä sirkuksen nuoret ja nuorekkaat taiturit esittävät osaamistaan sirkusyleisölle. Itse H-hetkeen on vielä 2 viikkoa aikaa. Paljon on ilmoittautumistilanneet. Onko kellään tietoa siitä? No silloin kun se laittoi, niin se oli vissiin 26. Karva ei ole vielä ilmoittanut, mutta Tumppi sanoi, että jos on vapaalla, niin tulee kyllä molempiin. Mutta silleen se on se parempikin vielä, kato ehkä se markkinointi suorittaa, että Elkku laittaa ekaksi, sit laittaa Hymy ja minä viimeiseksi. Ja sit Jokke soittaa. Mahdollisimman usein näinä 2 kertana, kun palavereita on, niin mahdollisimman usein tänne palaveri, että saadaan niinku varmuutta, että me viedään se näin läpi. Ensi keskiviikkona viimeistään tavataan. Sipin ensimmäinen virallinen hattarakeikka on paikallisessa kauppakeskuksessa, jonne hänet on tilattu jakamaan hattaraa makean nälkäisille. Hattara maistui lähes jokaiselle. Näin hyvä. Kerkee tulee luntakin ehkä. Mä pitää nyt tauon ja sitten kuudet seuraamme. Niinkö? Niinkö se meni? Eikö se mennyt? Joo. Käsidesi. Avattu malli on käytetty tänään ensimmäisen kerran ja kohta uudestaan. Laitetaan vähän hattarasokeria tonne. Salaisuus säilyy. Sitten tuossa kahvitauko. Joo, me tullaan siihen kohta. Näetkö sä, kun iskä teki hattaroita? Lääkö sä kohta munkaan tekee tonne? Toni, oot. No ei voi seistä tuossa. Ihmisiä oli jonossa varmaan ainakin 50-100 saman tietossa. Niin mä joudun kyllä ehkä meikkaa tämän jälkeen. Kato, mikähän toi on. Mikä sieltä tulee tommonen ötökkä? Oho. Ai, se olikin palli. Voi ei. Kollega. Keräsin rahaa oman eturauhaseni hyvinvoinnille. Tahdotteko osallistua? Oman rauhasen. No eiks voi riitä? No voit kuvitella, että kuinka paljon tähän mahtuu hyvinvointiin. Jaettavaksi. Niin. Ja jos tälleen niinku kollegoiden kesken. Onks Pelle lompakko mit? Sä et voi kerkätä, että sun pitää jakaa jotain. Älä nyt sulla oma Pelle ihan vieressä. Tollasta rupee ehottelemaan. No niin, sä voit ottaa. Jes, kiitoksia. Noniin. Kiitoksia. Toivotaan, että eturauhanen tulee kuntoon. Joo. Ei kyllä se kunnossa, mut hyvinvoinnille. Joo. Kiitoksia teille. No niin. En ole kyllä koskaan ollut eturauhasen kollega. Ei ole kyllä mitään vikaa ollut. Niin. Niin. Elävä todiste. 3. Mikä se oli? Etkä edes pelänny. Tätä Julius pitää kaikkia tollasia hassuttelijoita. Se on ihan normaalia kuule. Anna mennä vaan tuleva Singstar. Mä lähden kohta meikkaamaan. Joo. Sen pidemmittä puheitta, nyt se alkaa. Me voitais kyllä tulla heti katsomaan sitä. Joo, hyvä että soitit. Kiva, siellä olisi semmonen ihan täydellinen kämppä. Lähettäisikö me äkkiä katsomaan sitä? Nyt mennään.